Tervetuloa hyvät naiset ja herrat. Tässä videossa kerron teille Kaloksa-nimisen kaupungin salaisuuden. Kaloksa sijaitsee Unkarin suurella tasangolla, Tonavan varrella, Tonavan ja Tisajoen välisellä alueella. Vuosisatojen aikana se tuli tunnetuksi paprikan tuotannostaan, joka toi huomattavaa vaurautta kaupungille ja sen ympäristölle. Sen tunnusomainen koristeperinne tunnetaan nimellä pingalas. 1800-luvun lopulta lähtien ihmiset alkoivat koristella ensin puhtaan huoneen, sitten keittiön ja kuistin ja lopulta talojen ulkopuolen. Pääsiäisen aikana maalatut munat ovat yleisin perinne tällä alueella. Aluksi Kaloksa-kirjonta oli täysin valkoista ja vasta 1900-luvun alussa siihen alettiin lisätä värejä. Ensin ilmestyivät mustan ja punaisen yhdistelmät, sitten sinisen ja punaisen ja myöhemmin yhä värikkäämmät kirjonnat. On tärkeää tietää, että väreillä on erityinen merkitys. Kun tyttö oli naimaton tai vastanainen, hän pukeutui värikkäisiin, punaisiin ja iloisiin kirjottuihin vaatteisiin. Kun lapset lähtivät kotoa, värit muuttuivat violetiksi, minkä vuoksi sitä kutsuttiin surulliseksi. Vanhana pukeuduttiin mustalla pohjalla mustaan, ruskeaan tai violettiin kirjontaan. Kaloksa-kirjonnan modernista värikkäästä muodosta saamme kiittää kirjontataiteilija Ilus Kiralia. Hän oli ensimmäinen, joka yhdisti pitsikoristelun kirjontaan, jota kutsutaan Richelieuksi, ja tämä teki Kaloksa-kirjonnasta todella ainutlaatuisen. Työstään hän oli yksi ensimmäisistä, jotka palkittiin arvonimellä kansantaiteen mestari vuonna 1953. Nykyään Kaloksa-kirjonta on yksi Unkarin tunnetuimmista kuvioista, ja sitä käytetään monin tavoin arkipäiväisten esineiden koristeluun. Posliiniastiastot maalataan käsin Kaloksa-kuvioilla ja muotoilu saa maailmanlaajuista tunnustusta esiintyen esimerkiksi Lewis Hamiltonin vaatteissa ja Real Madridin maalivahdin hanskoissa. Toivottavasti nautitte tästä pienestä perinteen esittelystä. Sarja jatkuu, joten tilatkaa kanava, ettette jää seuraavasta videosta paitsi. Ja jos haluatte vierailla meillä henkilökohtaisesti, Resipostokatu 12.